Vaihtoehto EU:lle -ohjelmasarja esittelee tänään filosofi-aktivisti Thomas Waldenin. Kerro, Thomas, miksi olet EU-vaaliehdokkaana? Sen takia, että EU:ssa tarvitaan vaihtoehtoja. Tämä nykyinen EU vie meidät yhä suurempiin kriiseihin, jotka on ihmisille ja ympäristölle vaarallisia. Ja mä nyt haluan olla mukana tuomassa vaihtoehtoja, että toisenlainen Eurooppa on mahdollinen. Ja sinä olet Demarien listalla. Minkälaisia vaihtoehtoja Demarien EU-vaaliohjelmassa on? Ja ohjelmassa painotetaan ennen kaikkea työasioita, nuorisotyöttömyyden torjuntaa. Sitten siellä on mukana demokratiaa, talouspolitiikan oikeudenmukaisuutta, ympäristövastuuta, näitä samoja teemoja. Vastakkain on näissä vaaleissa hyvin selvästi oikeiston yhtiövallan Eurooppa, jota on kahta laatua. On tämä perinteisen kokoomusoikeisto, niin sitten on perussuomalaisten vapaakauppafundamentalismi. Sitä vastaan pitää nyt kerätä kaikki voimat, että saada jotain järkeä tähän peliin. Sitten demariehdokkaana on saatava pikkasen poikkeava pää virrasta, mutta siihen voidaan ehkä palata vielä. Niin, eiköhän EUn lähtökohdat olleet aikoinaan sosiaalidemokratiassa ja sillä lailla todella suomalaisena ehdokkaana, niin sinua varmaan nähdäänkin hiukan poikkeuksellisena, mutta miten pystyt sitten tuomaan niitä omia arvojasi esille tässä kampanjassa? No, toivon mukaan niin kun argumenttien kautta, omien kirjoitusten kautta. Mä olen ollut hyvin paljon mukana sekä kansanliikkeessä että puolueessa nyt hahmottamaan sitä, mitä EUlla voidaan tehdä. Ja tilanne on äärimmäisen vakava. Nykyinen Euroopan unioni on siis hyvin epädemokraattinen, se on hyvin vastuuton, se on hyvin pitkälti yhtiövallan käsissä. Tärkein järjestö, jonka kautta mä tätä EU-työtä teen, on Brysselin think tank Corporate Europe Observatory, joka tutkii yhtiövaltaa Euroopan unionissa. Mutta mä oon ollut mukana monella foorumilla täällä ja meillä on pitkä tie siihen, että ihmiset näkee, mitä EU todella on. Se nykyinen organisaatio on hyvin epädemokraattinen ja tuottaa hyvin heikkoa tulosta ihmisille ja ympäristölle. Ja mä oon yrittänyt kaikin keinoin löytää niitä välineitä, millä tätä suuntaa voidaan muuttaa. Ehdokkuus on yksi hyvä väline tuoda esille näitä uusia mahdollisuuksia meille. Miten näet kuitenkin EUn demokratisoitumisen, tai sanotaan, että EU:ssa on suuri demokratiavaje, niin millä lailla ajattelet sitten muuttavasi sitä? Sillä lailla, että kuitenkin EU, olen käsittänyt, että sosiaalidemokraatit haluaa, että EU säilyy, että EU:sta ei haluta eroon. Mutta miten pystyy sellaisen demokratian toteuttamaan? No, se on hyvin vaikeaa. Demarit Euroopassa tietysti on ollut pääsääntöisesti, siis johtavat demarit Euroopassa pääsääntöisesti aika voimakkaan EU-kehityksen puolesta. Ei sen takia, että nykyinen EU on niin hyvä demaritten kannalta, vaan sen takia, että ei ole nähty muita vaihtoehtoja. Mä taas olen semmoinen demari ja semmoinen EU-skeptikko, joka katsoo, että jollei saada tätä hyvää EU:ta, niin sitten pitää olla vähemmän EU:ta, tämä purkaa koko höskä. Eli mun mielestä tärkeää pitää esillä molempia vaihtoehtoja, sekä tätä demokratian syventämisen vaihtoehtoa, johon uskovat ehkä enemmistö niistä, joilla on nämä samat arvolähtökohdat kuin minulla, eli demokratia, solidaarisuus, ympäristövastuu. Mutta siellä ohjalla täytyy olla tämä toinen vaihtoehto, jossa EU paljastuu järjestöksi, jota ei voida parantaa, jolloin sen valtaa pitää rajoittaa. Suomi voi erota osittain kokonaan rakentaa oman asemansa pohjoismaisen yhteistyön varaan. Meillä on Pohjoismaissa erittäin hyviä vaihtoehtoja tälle nykyiselle EU-jäsenyydelle. Ja mun perusviesti on se tietenkin, mikä on viollakin ollut aina, että täytyy päästä äänestämään, täytyy kansanäänestyksen ratkaista, miten tätä tulevaa Eurooppa-yhteistyötä rakennetaan. Niin, Suomessahan meillä ei ole sitovia kansanäänestyksiä. Varmaan otetaan tuosta. Joo, jatketaan vain. Suomessa ei ole sitovia kansanäänestyksiä, että millä lailla sitten esimerkiksi, tai sanotaan, että Suomi pystyy eroamaan EU:sta sillä, että eduskunta päättää siitä.
Mutta miten näet sitten kansanäänestysten mahdollisuuden? No kyllä käytännössä niin, että jos tulee kansanliike, joka saa aikaan, saa läpi kansanäänestysvaatimuksen, niin kyllä sen kansanäänestyksen tulosta kunnioitetaan. Eli tässä mielessä kansanäänestyksellä voidaan ratkaista edelleen sekä Suomessa että muissa EU-maissa Euroopan tulevaisuus, vaikka ne ei ole sitovia useimmissa maissa, joissakin maissa on. Mun ihanne on se, että kaikki maat seuraisivat tätä David Cameronin brittikonservatiivisen pääministerin ehdotusta, että jäsenmaat, että kaikissa jäsenmaissa saadaan äänestää EU-jäsenyyden ehdoista, jolloin syntyy hyvin erilainen Eurooppa kuin se, mikä tällä hetkellä on, ja se olisi pohja ihan toisenlaiselle tulevaisuudelle. Kuunnellaan siis Järviradiota, ja meillä on haastateltavana tässä filosofi-aktivisti Thomas Wahlgren. Voisitko kertoa vähän itsestäsi henkilökohtaisesti? Kuka sinä olet, Tumi? Mä olen filosofi, dosentti, yliopistolehtori, tutkimusjohtaja Helsingin yliopistossa. Mä tutkin modernia yhteiskuntaa, sen erityispiirteitä. Tämä on leipätyöni ollut pitkän aikaa. Sitten mä olen tämmöinen kokenut aktivisti, jossa mun lähtökohdat on kehitysmaakysymyksissä. Mä olen lapsesta saakka haaveillut siitä, että lapsia ei kuolisi maailmassa nälkään. Ja tämä halu on tehnyt minusta aktivistin, ja mä olen ollut mukana sitten perustamassa vihreää liikettä Suomeen. Mä olen mukana globalisaatiokriittisessä liikkeessä, maailman sosiaalifoorumissa, vaihtoehtoliikkeessä ennen kansanäänestystä EU:sta. Vastustin näkyvästi EU-jäsenyyttä monessa kivassa hankkeessa, ja aktivismi on parasta elämää. Miten tämän hetken EU on ollut jo pitkään, tai sanotaan, että euro on ollut jo pitkään kriisissä? Millä lailla näet tämän Suomessakin näkyvän kurjistumisen, jossa niin kuin alas ajetaan meidän julkisia laitoksia ja yksityistetään hyvin paljon, ja tällainen trendihän on ollut todella rankka ja vaikea tulla Etelä-Euroopassa. On se, se on erittäin, eurokriisihan on kriisi vain kansalaisille. Pankeille se on suurta juhlaa. Milloinkaan pankit eivät niin suuria voittoja kuin näinä finanssikriisin aikoina. Eli kriisi on kansallisen kriisi, ja se johtuu siitä, että niin sanottu vapaa kauppa, joka on myös EU:n ytimessä, on käytännössä sitä, että pääoman ja yhtiöiden oikeudet ja valta on ylitse kansalaisten perusoikeuksien. Eli myös Suomessa tämä eriarvoisuuden kasvu johtuu siitä, että me ollaan integroiduttu väärällä tavalla globaaliin talouteen. Ja tätä suuntaa pitää muuttaa. Näetkö, että EU:lla on siihen mahdollisuuksia sitten tällaiseen muutokseen? Eikö itse EU ole ollut yksi aiheuttaja? Minun analyysissäni, jos olen usein kirjoittanut, niin EU on enemmän osa ongelmaa kuin osa ratkaisua. Se nykyinen Euroopan unioni, mikä meillä on, joka perustuu Rooman sopimukseen ja sen neljään niin sanottu vapauteen, pääoman, tavaran, palvelun ja työvoiman vapaaseen liikkumiseen, on järjestelmä, jossa ihmisoikeudet ja ympäristön vastuu jäävät markkinaoikeuksien jalkoihin. Mutta nyt sitten on voin kysymys se, että onnistuuko se projekti, joka on monella punavihreällä idealistilla, että rakennetaan EU uudestaan niin, että se suojaa ympäristöä ja suojaa ihmisiä markkinoita vastaan. Tämä on yksi strategia. Toinen sitten on se, johon mä uskon enemmän, on se, että koko maailman ja myös Suomen ja Euroopan pitää siirtyä tämmöiseen paikallisen omaehtoisuuden talouteen ja politiikkaan ja teknologiaan. Mutta on tärkeää nähdä, että näiden pyrkimisten välillä pitää olla yhteistyötä ja solidarisuutta. Et ei saa olla niin, että ne, jotka puolustaa paikallista, vähemmän EU:ta, vähemmän globalisaatiota, että ne nähdään niiden vastapelureina, jotka puolustaa sitten tämmöistä vastuullista integraatiota. Mä en usko, että se vastuullinen integraatio tulee kovin helposti toimimaan, mutta jos saadaan se toimimaan, niin mä olen mielelläni siinä mukana. Kysymys ei ole siitä, että halutaanko enemmän EU:ta vai vähemmän EU:ta, vai halutaanko hyvää vastuullista Eurooppaa vai ei. Se on se iso kysymys. Niin, eikö meille kerrottu silloin, kun
EU:hun Suomikin liittyy, että mahdollisuuksia tulee sitten näille aluepolitiikalle ja aluedemokratialle enemmän, mutta oikeastaan varmaan on käynyt toisin päin. Suomessa ollaan tällä hetkellä ajamassa yhä suurempia ja suurempia yksikköjä, kuntauudistus on, sote-uudistus on meneillään. Ja eikö tämä ole ihan päinvastoin siitä, mitä kuviteltiin ja meille annettiin ymmärtää, että minkälainen EU tulee olemaan? Mä en ole varma siitä soten ja EUn kytköksestä. Mulla ei ole siitä niin kuin ihan varma analyysiä, mutta muuten yleiskuvahan on se, että Euroopan unioni suosii yksityisiä toimijoita julkisella kustannuksella, eli EU-projektissa ajetaan julkista vastuuta alas, ja se on projekti, joka suosii suuria kansallisia toimijoita pienten paikallisten toimijoiden kustannuksella. Että tässä mielessä tämä on, ja tästä johtuu just EUn vaarallisuus ja haitallisuus ihmisille ja myös ympäristölle, että on uskottu, no Gandhi puhuu siitä, joka on mun suuri suosikki poliittisessa filosofiassa, niin tämä Gandhi, tämä Intian vapausliikkeen johtaja, niin puhuu siitä, että moderni maailma luottaa liikaa suuriin organisaatioihin, tekniikkaan ja talouteen ja liian vähän ihmisten halun ja kykyyn ottaa itse vastuuta. Et sen takia mun mielestä on hyvä diagnoosi ja tässä suhteessa Euroopan unionikin lepää väärällä pohjalla. Miten nyt kun kuuntelee sinua, niin voisi kuvitella, että yhtä hyvin voisi sanoa, että haluat eroon EU:sta. Että kuitenkin tällaisia argumentteja olet tässä nyt antanut. Kyllä, jos tänään äänestäisin, jos olisi tänään äänestäisin, ollaanko jäseniä EU:ssa vai ei, niin mun ääni olisi, että ei ole jäseniä. Mutta nyt tämän päivän vaihtoehto, mielelläni soisin semmoisen äänestyksen. Mutta politiikka ei ole tällä tavalla mustavalkoista. Jos mä tänään teen työtä veropalitiesiä vastaan tai liian suurten pankkien vastaan tai ilmastovastuun puolesta, niin kyllä mun kannattaa käyttää kaikkia keinoja. Et se, että mä odotan sitä, että Suomi eroaa EU:sta tai maailman kauppajärjestöstä, ei ole järkevää, vaan käytetään niitä keinoja, mitä nyt on, ja sitten katsotaan, mistä löytyy parhaat mahdollisuudet. Miksi sinun mielestä Suomen sitten pitää olla mukana EU:ssa ja miksi meidän pitää olla mukana eurossa? Eurohan on yksi, joka on aiheuttanut näitä meidän taloudellisia ongelmiakin. Kyllä mun arvio on siis se, että Suomi, että euro, joka on pysyvä rakenne, mun arvio on se, että Suomi ei ole järkevä olla mukana eurossa, eikä välttämättä nykyisessä EU:ssakaan. Mutta nämä vaihtoehdot, että nyt erottaisiin, niin ne ei ole nyt mennä pöydälle. Jos ne tulee pöydälle, niin mä tulen kampanjaamaan tämän eron puolesta. Mutta ei mihin niin tai hyvänsä. Ei sen takia, että Suomi olisi itsekäs ja haluaisi olla niin kuin muuta maailmaa vastaan, vaan sen takia, että jos me halutaan ottaa vastuuta Suomesta myös maailman kansalaisina, niin silloin meillä on parempia vaihtoehtoja kuin tämä nykyinen Euroopan unioni. Mä vielä korostan siis, jos onnistuu tämä paremman Euroopan unionin rakentaminen, niin mä olen yllättynyt, mutta innoissani. Jos ei onnistunut, niin sitten mä oon iloinen, mitä nopeammin me saadaan siihen etäisyyttä. Ja kuinka pitkään odotat tätä parempaa? En mä odota päivääkään. Mä teen joka päivä työtä sen eteen, että lokalisaatio onnistuu ja meidän riippuvuus katkeaa. Siis ehkä tärkein pointti on se, että nyt kun meillä on tämä suuri riippuvuus näistä ylikansallisista yhtiöistä ja ylikansallisesta taloudesta, niin moni kuvitteli, että ainoa keino vaikuttaa tähän on se, että luodaan ylikansallisia poliittisia välineitä. Ja mun väite on se, että se ei ole totta, että tärkeämpi emansipaatiolupaus on siinä, että vähennetään riippuvuutta, rakennetaan enemmän oman osaamisen, oman solidaisuuden varaan koko meidän elämään. Niin, mehän ollaan nähty näinä päivinä hyvinkin vahvasti se, että millä lailla Suomi on riippuvainen EU:sta, jos ajatellaan tämän hetken polttavaa tilannetta Ukrainassa. Ja siinä jos Suomi olisi voinut toimia toisin, jos emme olisi olleet EU:n jäseniä. Ukrainan kriisi mielestäni ei ole hirveän ratkaisevaa tämän Suomen EU-politiikan kannalta.
Toki on niin, että näissä EU:n neuvotteluissa Ukrainan kanssa vapaakauppasopimuksesta tehtiin isoja virheitä, jotka juontaa juuri siitä EU:n niin kuin talousintressin etusijasta EU:n politiikassa. Mutta, ja toki on niin, että Suomi voisi olla välittäjänä ja pysyä kriisin ulkopuolella paremmin EU:n ulkopuolella. Mutta sitten mä sanoisin, että Ukrainan kriisi ei ole tämän EU-politiikan arvioinnissa keskeinen. Kyllä EU on ennen kaikkea talouspoliittinen ja kulttuuripoliittinen projekti, eikä niinkään ulkopoliittinen tähän mennessä. Sitten voidaan sanoa, että Suomi puolueettuna maana tekee maailmalle enemmän palveluksia ja on turvallisempi kuin näiden liittojen jäsenenä. Miten Thomas Wallgren, haluaisitko vielä tässä loppupuolella puhua hiukan enemmän tästä EU:n ympäristöpolitiikasta, energiapolitiikasta, jossa kuitenkin olet ollut pitkään aktiivinen myös Atakissa, olen ymmärtänyt näin. No, mä olen ollut kansainvälisessä ympäristöliikkeessä monella tavalla mukana. Ehkä tärkein, mitä mun mielestä pitää sanoa Euroopan politiikasta ja EU:sta, on se, että EU tuntuu niin kuin isolta ja raskaalta ja mahdottomalta muuttaa. Ja meidän täytyy pitää kiinni itsessämme ja ystävissämme usko siihen, että suuret muutokset on mahdollisia. Että EU ei saa esteenä sille, että me uskallamme toivoa parempaa maailmaa. Ja tämä koskee myös ilmastonmuutosta. EUn väline tällä hetkellä on päästökauppa. Se on äärimmäisen huono väline. EU pitäisi siirtyä hiilidioksidiveroon ja ennen kaikkea ilmastolakiin, joka velvoittaa leikkaamaan päästöjä ja siirtymään vähähiiliseen ja pienen energiankulutuksen yhteiskuntaan. Nämä ovat ne isot kysymykset. Siis vähemmän energiankulutusta, hiilidioksidileikkauksia ilman ydinvoimaa. Tämä on ainoa kestävä linja energiapolitiikassa ja EU on tällä hetkellä hyvin kaukana siitä, missä sen pitäisi olla. Brysselissähän on monta tuhatta lobbaria ja varmasti juuri näiden niin kuin energia-asioidenkin puolella. Miten voisi sitä puolta saada enemmän niin kuin kansalaisten toiveiden suuntaan käännettyä? Tämä on sikäli mun lempilapsi, että mä oon nyt 17 vuotta ollut mukana järjestössä, jota olen mukana perustamassa, jonka tavoite on se, että tämä lobbaus avataan yhtiövalta EU:ssa, selitetään ihmisille ja muutetaan se kuva niin, että yhteyden lobbareiden valta Brysselissä pienenee olennaisesti. Miten Thomas Wallgren, olet nyt sosiaalidemokraattien ehdokkaana EU-vaaleissa, kuinka vaalien tulos tulee, miltä se tulee näyttämään? No, nyt näyttää todennäköiseltä, että demareista tulee suurin ryhmä Euroopan parlamentissa ja se on mielestäni ennen kaikkea symbolisesti tärkeä muutos. Nyt Euroopan parlamentissa ja Euroopan politiikassa oikeisto on ollut niin kuin näkyvästi vallassa monta vuotta. Se, että demareet, jos se onnistuu tämä projekti, että demareista tulee suurin ryhmä, niin se on niin kuin signaali, että ihmiset on kyllästyneitä tähän epäreilun kilpailun EU:hun. Se, että missä määrin tämä nykyinen demarijohto pystyy muuttamaan EU:n suuntaa, riippuu osittain siitä, kuinka vahva demareiden asema on. Aika paljon siitä, miten hyvin demarit pääsee keskustelemaan yhteistyöhön muiden kuin konservatiivien kanssa. Mutta kyllä se kumminkin on ilman muuta tärkeä muutos parempaan nykytilanteeseen verrattuna, vaikka kaikkea ei saada sille vaalivoitolla heti. Miten demarit EU-parlamentissa, kuinka tiivistä yhteistyötä ne tekevät sitten muun vasemmistopuolueiden kanssa? No varmaan tiiviimpää kuin nykyinen johto. Hyvä. Kiitos, Thomas Wallgren. Kiitos.